Mitä sä mietit, kumpi olisi parempi sun mielestä, taakse ponnari vai sitten tonne sivulle? Joo, no mun mielestä sopisi tuohon sivulle. Joo, ehkä me tehdään sillä lailla. No niin, nyt sitten ennen kuin aloitetaan letittämään, mä laitan nyt sitten nämä ponnariin tulevat hiukset niin vähän klipsillä tonne sivuun. Sitten mä rupean letittämään tätä tukkaa. Otapas tää hetkeksi aikaa, niin sä voit vähän auttaa mua tässä. Eli otetaan tästä ensin tämmönen vähän niin kuin kolmion muotoinen jako. Sitten jaan sen sormilla 3 osaan. Sitten lähdetään letittämään. Eli ihan ensin alkaa ihan kuin tavallinen letti. Eli ensimmäinen jako menee näin. Sitten sen jälkeen lähdetään ottaa ranskalaisen letin tavoin aina yksi alapuolelta ja yksi yläpuolelta tuleva osio sinne mukaan. Tässä on tärkeää oikeastaan tässä letissä, että tästä tulee tosi napakka ja päänmyötäinen. Sitten mä voisin ottaa vähän tätä suihketta avuksi. Noin, ja mä annan sen sulle taas. Se selkeästi toi suihke kyllä auttaa siitä, että saadaan siitä semmonen niin kuin napakka ja sit just se, että siihen ei tule niitä sellaisia irtoavia hiuksia mukaan. Eli tässä on nyt monta vaihtoehtoa sitten kampauksen valmistuessa, että mihin me hyödynnetään tämä loppuletti. Mutta tehdään sillä tavalla, että letitetään se nyt ihan tänne loppuun asti ja sitten fiilistellään sitä myöhemmin uudestaan. Noin, mä ihan aavistuksen vielä suihkasen letityssuihketta tuohon pintaan, me saadaan siitä mahdollisimman semmoinen päänmyötäinen. Sitten mä rupean silottamaan tätä hiusten pintaa. Käytän tässä nyt kampaa-apuna, niin me saadaan mahdollisimman semmoinen siisti ja tosi sileä tästä luukista. Eli lakkaa, sitten on hyvä vähän kammata. Sitten vedetään toi ponnari ihan tonne niskaan alas. Noin. Eli laitetaan toi letti menemään ihan tuolta tiukasti niskasta. Sitten kiinnitetään se, eli kiepautetaan tuohon ponin hännän ympärille. Ja sitten kun mulla on tää pinni tässä, niin kiinnitän sen pinnillä sitten tonne läpi. Otetaan vielä pari varmistuspinniä, ettei käy niin, että toi letti lähtee sitten sun menossa pois. Sitten mä vähän käännän sua ja katsotaan, että onko toi siisti. Mä vähän käännän latvaa, eli aavistuksen sisäänpäin. Tällä tavalla me saadaan nyt sitten tästä hiussuomut sulkeutumaan niin, että saadaan tosi semmonen sileä, kaunis pinta vielä tähän. Ja tosiaan tää on semmonen vaihe, mikä ei ole pakko tehdä. Vähän oikeastaan siitä riippuen, että minkälaista lopputulosta kaipaa. Sitten mitä tehdään ihan vielä loppuun, niin tehdään ihan sellainen kevyt tuperaus. Se on tietysti aina muhkeamman kivemmän näköinen, kun meillä on mahdollisimman näyttävä ponin häntä. Sitten suihkastaan kevyesti lakkoa ja harjataan pinta sileäksi. Voidaan vielä viimeistellä hiuskiinteellä. Sitten katsotaan, miltä lopputulos näyttää.